En mä pysty elämään, jos et kerro mulle. Herra. Sano nyt oikein. Eikö mä näin sen heti. Mä saan lapsen. Siis nyt jouluaatto. Joo. Ei oo totta. Mä otin morsiamen mukaan. Perkele. Jumalauta. Uudelle elämälle. Hei, sovitaanko tästä eteenpäin? Tämmöisiä möykkyjä, niin puhutaan totta. Hei, mä sanon, että miksi meidän välillä ei voisi olla tommosia hetkiä. Miksi meidän pitää olla? Nuo hetket syntymästä kuolemaan. Mun silmä luomiin heijastaa. Haluaisitte tulla tänne istua tänne meidän kanssa? Istumaan tänne meidän Istua kanssa. meidän kanssa, kun ei tää ole. Olis mennyt naimisiin? Kuka meidän taunata perkele ja meitä mekään? Täällä